Kysy korporaatiolta. Spoili. Ruvataanko päällekkäin siitä? Ok. Miten se toimii? Tuu tähän päälle. Niin seisomaan. I'm your private dancer. Tähän. Okei, no. Mikä saitti? Vittu, mikä pelle. Tuohan takissa. Nice. Perkele, yllätti ihan päässä. Ei tästäkin. Maijalla oli kaaritsa. Delete player. Oh, kato vaan! Kato vaan! Älä mee, että... Push! Hyvä! Impa! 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 Vieläkö vittuilette? Päästäänkö pommista irti? Tajutteko ton? Tajutteko ton? Ota nyt hetki. Se on mun puhelinnumero. Molle tiiä sinne. Tuo on ehkä hyvä smoke. Joo. Yksi jää junglesta. Stairsi. Kerki sen plani. Yksi eteen. Hei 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 hei. Jotain rajaa. Mikäs pelle? He's low, he's low. Se on hiina ja hiina. Oh, how much? I hit him 81. Joo. No joo joo. Maijalla oli kaaritsa. Ei! Kys! Hyvä etu. Nyt on ilmanen. Okei! Elektriki 2. Triki. Elektriki. Mitä sä teit? Ammui vihua, mutta sä juoksit kuin eteen. City fan. Sellainen suola, että tokenee. Mä tiesin, että se oli jossain siinä. Menee tunteisiin tämmönen ruikkuu. No hyppäsin alas ja avika kädessä alas kopaat sieltä jonku. Intuitio. Sitten joutut lanteriin. Oi, ja kyllä! Intuitiolla sanoo, että... Vajavaista ja joiltakin osin epätarkkaa. Ei tunne tarvitse.